Noille karskas on kyllä hyvää päivää arskapäivässä tässä ja nyt tässä on tää Pokemon Showdownin NU-matsi. Tätä taitaa olla mun kanavan ensimmäinen ja olen erittäin ylpeä siitä, että tämä tapahtui. Mun haastaja oli Kiinasta, joten hänen tiimisen näkyy tossa vastapallolla mun tiimi, eli mun tiimistä löytyy Furfrow, Ludicolo, Mesprit, Armaldo, Slurpuff ja Voltorb. Saatte selville, miksi se Voltorb on siellä. Ja vastustajalla on Bertie, Andesilla on Bertic, Seispitoad, Drifblim, Robopass, Ferroseed ja Archeops. Joten katsotaas mihin tämä etenee, eli hän ei käytä yhtään Generation 6 Pokemoneja, mutta ei se haittaa. Tää on kuvattu Bandicamilla, tän kuvasi Ashtaka97, kuten näette tossa, ja mun Skype on tossa, mutta mä yliviivaan sen, että se ei, että te ette tiedä sitä, koska mä en halua, että tulee Skype puheluvyöry, tää näyttö on sit Ashtakalta, että tää kuvattiin 11.10. tämä matchi, joten saadaankohan tää matchi pelittämään vihdoinkin. Siinä molemmat odottaa koko ajan. Jep, elikkä vähän infoa tästä, että toivottavasti te nyt katsotte tämä, niin minä en saanut demoa. Niin, että mä en, jos siellä Emeraldeissa, seuraavissa Emerald-jaksossa mainitaan sellainen demo, että saan sen version siitä, niin mä en saa sitä, mä saan sen alkuperäisen pelin vasta julkaisupäivänä sitten sen Omega Rubin ja Safirin, elikkä matsi alkaa nyt vihdoinkin. Elikkä hän aloittaa Probopassomalta Mesmeritillä, joten ainoa vaihtoehtohan tässä niin kun on se, että mä en muista, että laitanko mä tähän Probopassille Knockoffia vai laitanko mä kivet sisään, eli Stealth Rockit. Elikkä vähän tätä taktiikkaa nyt tässä mietiskelen, elikkä minkälainen käyttää siis Mespritillä fyysistä settiä, elikkä vissi oli Adamantti ja Bulk Supportti vissiin. Iskuitle on Gen Headbutt, Knock Off, U-Turn ja Stealth Rock. Tavoitteena on se, että heittää kivet sisään ja sit lähtee Knockovilla ja Gen Headbuttilla ja sit U-Turnilla, jos on joku kikkinen tilanne. Joo, tämä matsi on niinkun live kuvattu, mutta meidän äänet ei tullut tässä temmellyksessä. Siis mulle lähetettiin tää versio, missä oli meidän äänet mukana, mutta kun mä sain tän, niin tästä puuttui ne äänet. Ja sitä paitsi Ashtakan ääni särisi tässä niin helvetisti. Niin, siksi mä joudun nyt selostamaan tän itse uudestaan tämän. Joo, mä mietitään tässä nyt ensimmäisenä, että mitä me tässä oikein tehdään. Ja mä lähden Knockovilla. Tämä matsi on varmaan superhidastettu. Se tekee Volt Switchin, oikein nerokas idea. Mä nyt rikon se Sturdyn, se onhan jees juttu. Koska Gen Headbutt ja U-Turn ei tehoa Robopassiin, niin se on, joo, tää on hidastettu 0,5 hitausasteella. Mutta kyllä nää vaihtoiset tapahtuu. Sieltä tulee Archeops. Mä saan Leftoversista boostia. Taisinko sanoa, että mun Leftovers? Ei muista. Custom Gameplay Orska 7. Siellä näkyy taustalla, siellä oli toi Super Teams Dunsparce, jolla oli siis niin laaja kuvalaatu, että ei mitään ajaa. Mä en selosta tätä ikinä näitä Super Teamsia, koska ei pysty. Ja sit mä varan Furfrowhin, koska mä en halua ottaa vastaan U-Turnia, koska Ashtaka kertoi, että Archeopsit kantavat U-Turnia, joten vaihdoin mä Mesprittillä, joten niin se saa hyvän vaihdon, ja Archeops käyttää paljon U-Turn-settiä, sit sillä on Sky Attack, Power Herbillä, sit se pääsee Acrobaticsilla ja Hedgemassilla laulamaan. Hedgemass ei oo kovin kannattava Archeopsilla, ellei halua niin. Ja sit on näkyy muita kommentteja, niin jos on niin tylsää, että et jaksa kuunnella mun selostusta, niin voitte yhtä hyvin lukea näitä muiden pelaajien kommentteja. Eli Furfrow on siis Furkout Ability, joka siis niinku tuplaa sen defenssin. Niin siis mun vastustajalle Kiinasta meidän piti tehdä tää yöllä. Ja hän kello oli siellä hänen Kiinassa
kello oli yksi yöllä, joten hän oli tämmönen yve-ihminen, joten otimme häntä vastaan matsin, ja hän on... Siis hän kerran pyysi, että voiko haastaa Arska Pöysäiskö, ja sitten haastako järkäs meille matsi, ja sitten... Siitä sitten tähän lähti, ja... Tämän matsin tulos kyllä selviää teille aikana. Tämä on live-selostettu, mutta aika hidas matsi, joten pääsen vähän puhumaan ainakin. Siis Murfrolla löytyy Weakness Policy ja Furcoatti. Sillä on Jolly Nature, sillä on toi Cotton Guard, U-Turn, Sucker Punch ja Retaliate ja Weakness Policy, jos joku löysi fyysisen hyökkäyksen. Siis fightingissa, kun alkaa menen tai close combatin, kun se nyt vielä tankkaa. No Ferrosit pistää kivet sisään ja vaihtaa Frobo Passiin. Mä teen Knokovin, että mä haluan siltä sen Evioiten pois, mutta se varmaan prediktas sen, että nyt säästetään vielä Ferrosiin. No jos tuolla nyt Ferrosiilla sitten Lead Seed, Thunder Wave, Stealth Rock ja... Lead Seed, Thunder Wave, Stealth Rock ja toi Kyroball. Se tekee mun Thunder Wave, se ei nyt haittaa. No mä heitän omat kiveni sisään, se on tärkein juttu. Mesprintillä nyt ei enää tämän jälkeen tee mitään, mutta noin niin... mä taidan uhrata vissiin nyt Mesprintin, tai mä en tiedä, kun mä matsasin tämän matsin 11 päivää sitten. Jollekin tää on tehty 22.10. Elikkä näiden wifi-matsin jälkeen tehtiin erittäin väsynyt 14 Emeraldin jakso, joka tulee siis tämän jälkeen. Koska sitä paitsi nyt mun vähän nyt pitää vähän avautua tästä meikäläisen videoiden tekemistä, elikkä meikäläinen aiku nyt vähän hellittää tahtia, koska mä oon huomannut, että mä oon ladannut niin kuin viikoittain vähän yli 7 videota, että nyt mä oon tiputtaa sen 3 tai 4 videoon viikossa, koska mä en yksinkertaisesti, mulla on anime-tekstys ja kaikki muu mun elämässä, että mä en pysty siitä syntyy mulla jäätävää stressiä, jos mä rupeen tekemään niin kun jäätävän kasan videoita. Nyt käy ymmärtää. Ja silloin Beartic, se tekee Ice Punchin ja Leftovers lähtee pois, koska mä tein Knokovin, joten nyt häneltä tippuu esineitä Robopassilta ja Verticalta on molemmilta jo tippunut Knokov. Mutta sen herpattia mulla ei vielä ole nähty, se 33%, mä saan sen herpattia alulle, se on kritti. Ruvettiin Ostakan kanssa naureskelemaan sitä krittiä. Ai, hei saa olla ilkeä. Arska oli liian... Niin toi Dunsparce-matsi, se oli täynnä häksiä. Joten tämäkin on vähän täynnä häksiä. Hän lopussa kyllä väittää, että hän kyllä häksää. En tiedä. Tämä on siis... Andesin on tässä etukulmassa ja mä oon sit vastapuolella. Mutta tää chattikuva on sitten tämä... Arkeops kantaa Knokovia, mikä yllätti mut tosi paljon. Ja sinne menee myös Britti. Mä en siis uhrannut sitä, hyvä juttu. Mulla ei oo vettä, aiku onpas. Hyvän puhujen sopii aina ottaa vähän vettä ennen kuin rekordaa mitään. Anyways, mä laitan Furfron, koska se tankkaa fyysistä. Mä en vielä uhraa näitä mun ludikoloja ja Armaldoa, koska Ludicolo Armaldo-setti tulee olemaan hyödyksi ja ottakaa oppia. Mutta mä siis tiedän, että te ette nyt, jotkut teistä ei pelaa kilpailusta. Mä tän Sucker Punchin, koska mä tiedän mitä sieltä tulee. Sieltä tulee Sky Attack ja mä selviän siitä. Mut sieltä varmasti tulee nyt Acrobatics. Elikkä nyt sillä on siis Knockoff, Sky Attack ja U-Turn, niin se Acrobatics pitää paljastaa vielä. Koska Acrobatics on jännä. Anteeksi, olen väsynyt. Mä tein kritit Sucker Punchilla. Mä olin tosi yllättynyt. Toi Archeops teurasti multa 3 Dunsparcea. Ja se Archeops toi sitten Endesille voiton kotiin, että... This match was very intense. That Dunsparce match, it was very intense, but luckily you win those hacky snakes. I hope you start appreciating those slant snakes. I hope you hear this, Endes. Hope you sub my channel for English stuff if you want to be making something English. Anyways, chat tulee Ferrosiin. Ja mä en tainnut missata mitään tässä äsken, joten se prediktaa sen, että mulla on toi. Sucker Punch.
mä en oo niin taisin olla vähän tyhmä ja laittaa itse sen. Koska tota noin, niin mä veikkasin, että sit laittaa Thunder Wave, et musta tulee niin hidas. Tai sit se Nietzsche stallaa, mutta sit se Kyra pallaa mut kuuseen. Mutta koska tää on tankki, niin sille ei voi mitään. Ja tää video muuten... Joo, tossa lukee. Sorry, you just get so much hacks. Siis, joo, mulla oli vähän häksinen ilta, mä olin tosi väsynyt. Ja Dunsparksen matsi hävittiin vaan sen takia, koska se hävittiin sen takia, koska mä olin tosi niin kun, olin tosi väsynyt siinä vaiheessa, enkä mä ehtinyt ajatella sitä, että sitä mun tiimiäni oikein tarkkaan. Mä tein sen aika hutaisin, eikä tein sen aika kiireessä. Mä laitan mun Voltorbina, siinä on se minun ässäni, joka auttaa minua tässä Ferrosidia vastaan, koska tiedätte Voltorbin suvun, se on tosi nopea. Ja jos siis mä selitän tässä, että mä en siis niinku tajua, että mitä häksejä mulle tulee. Mä en vaan tajunnut, se oli mulle häksihilta. Mä tein tauntin! Siinä, tauntti. Nyt se ei voi tehdä Stealth Rockia, Thunder Wave tai Lead Seedia, eikä Voltor ponnistui tehtävässään. Nyt mä pystyn menemään Volt Switchillä vissiin karkuun, muistaakseni. Mä teen Thunder Wavein. Mä en tee mitään, mutta tekin Kyropalli ja mä kuolen Lead Seediin. Voltor teki hyvän työn, Voltor kattaa Focus Hashia ja silloin Volt Switch, Thunder Wave, Protect ja Taunt. No niin, elikkä siis hetkeksi katkesi ja hullut päivät ovat ottaneet vallan tuossa chat-roomissa, mutta älkää antako häiritä. Jos ei tämä matsi kiinnosta, niin älkää sitten tulko. Elikkä toi matsi katkaisi äsken, koska tälle Astakalta tuli ongelmia. Se laittoi noita efektimusiikkeja vähän äänekkääksi. Mulla on Ludicolo, niin nyt mulla on mahdollisuus pistää vähän juttuja kehään, nimittäin tämä Ludicolo oli tämän matsin oikeastaan tärkein Pokemon, tai mun tiimin tärkein Pokemon, niin kuin kaiken kaikkiaan tärkeimmät on Ludicolo, Armaldo ja Mesprit ja niin kuin Slurpuff, mutta Voltorb ja Furfra on vaan lisäkkeinä siinä, koska Furfra on tankki. Sisältä kattilta ja Voltorb on niin nopea, että se pystyy laittamaan tautin ja kaikki muutkin. Anteeksi, olen väsynyt, koska rekoillaan tämä kello 9 aamulla. Mä teen Rain Dancen. Sä tulee Drifblin. Mä veikkaan, että sillä on Flare Boost ja Flame Orb, mutta sillä taisi ollakin toi Leftovers. Se kantaa aika paljon Leftovers, se vaan nyt huomannut. Mutta ei se mitään, Leftovers se saa käyttää. Ei ole ongelma, no problems mate. You can use Leftovers all you want. Tulikollakin on Leftovers, sillä on Rain Dish. Ei sillä ole Rain Dish, tällä on Swift Swim. Ja Pain Splitin, että joo. Se ei vie muuta kauheesti. Ludicololla on niin toi... Sillä on Scald. Tässä sillä on Hydro Pump, myöhemmin sillä on Scald. Hydro Pump, Ice Beam, Kikadrain, Rain Dance, Swift Swim. Ja nyt... Seismitoad tulee, nyt se luulee kyllä, että mulla ei ole mitään. Kato, kun Seismitoad saattaa olla toi Swift Swim, niin mä taisin nyt tehdä virheen omasta mielestäni. Mutta enpäs tehnytkään, koska mä teen Kikadrainin. Vissiin tässä kohtaa. Mä en... Okei, se predikta senkin sitten, mutta... Joo, se predikta sen. Se tiesi, että mulla oli Grass-tyypin hyökkäys ja... Ei voi mitään, Ludicolo, jolla on Swift Swim, sitä ei kauheasti pysty estämään. Ja tuolla Armaldollakin on Swift Swim ja sillä on Choice Band. Exkissar, Stone Edge, Knockoff ja Aqua Jet, niin saa... boostia speediin ja sit se saa vielä attackiboostin siitä Choice Bandista ja Stone Edge, niin stappia, niin kaikki kuolee. Ja toi setti on mahdollisesti myöskin voitoa driflimineen sinne, koska Swift Swim Ludicolo ei ole enää niin iso juttu. Rain Dish, ukkeli on vähän parempi. Niin nytten vastustaja taitaa, eli se Sandus, taitaa jo niin kuin menettää toivonsa, sillä toi Ludicolo on niin loppua periaatteessa kaikki. Mutta niin ei se mitään. Siis mulle saa siis lähettää showdownissa niinku matsipyyntöjä, jos niinku haluaa matsata meikäläistä vastaan, niin... Saa matsata, niin
ottakaa huomioon, että silloin pitää olla Astaka ja minä molemmat hoitamassa, koska minä en pysty Frapsillä rekordaamaan näitä replayitä näistä. Ja Bolt Switch oli ihan typerä siirto, se ei vissiin, tai sitten oli mun mielestä aika fiksukin, koska perosi. Se luulee, että mulla ei ole mitään, mutta Ice Beam on ihan yksin, eli se tekee ihan normidamaa normilämää. Ja sillä ei ole mitään väliä. Joten minä pistän Rainlassin uudestaan ja se tekee tietysti Thunder Wave, koska nyt se jää paralyysiin. Tai se, jos sä teet Thunder Wave, saa paralyysiin, sä meet itse paralyysiin, niin se niin menee. Mä veikkasin, että se tekee Thunder Wave. GG, I can't win that. Älä nyt mies luovuta, sit mä totesin tässä vaiheessa, että älä nyt mies luovuta, don't give up man. Mutta siis, toi sun toivos, tämähän sai toivoa tässä loppuvaiheessa, siis. Tää päättyy, tää ei oo vielä päättynyt tää matsi. Älä luovuta edes, don't give up man. Sit se on vielä paralyysissä, mulla on hilalestavissa, mulla on HP täynnä. Älä nyt mies luovuta, en edes, N. Toi jäntän lakotossa. Mä jään paralyysiin, se tekee Gyro Ballin. Tekee yllättävän paljon, vaikka se olisi resistoitu. Bleachidit. Vai toimiksi olisi Bleachidit? Tiedä. Sitten Ice Beamin ja se jää paralyysiin, koska nyt on häksit minun puolellani. Jos oli Jursmarsien kanssa, niin nyt on tässäkin sitten häksit. Ja niin edespäin. Gyro Ball tekee vähän paljon damakea. Toisi sen jälleen kerran ja tota noin niin. Mä lopuksi nyt paljastaisin, mitä tuolla Slurpuffilla on. Slurpuffilla on Player of Facade, Substitution Bellidrum, Citrus Berry Unburgenilla. Elikkä siis taktiikka on semmonen, että mä teen Bellidrumin, se hilaa Citruksella vähän damakea, sit se vättää vähän penaltia. Sit mä teen Substituutin, jos mä teen. Sit mä saan sen Unburgenin boosti, jos mä teen tarttessu. Mä en vaatista aina tarttessa sitä Substituuttia. Sit mä teen ton Player Offin. Sillä playraffilla saadaan sitten niinku se sweepas yhden kokonaisen tiimin kerran. Toi Slurpuff, elikkä Slurpuff, playraff, substitute, facade, toi Bellidrum, Unburgen, Citrusberry taktiikka, se on ihan ok. Ja Gyroballi tulee, kyllä Ferrosiidi saa sen tapettua, mut Ludicolo tai Ferrosiidi. Ludicolo voitti Ferrosiidi, koska Ludicololla on speedissä suuri etu. Ferrosseed ja Ferrothorn on molemmat tankkipokemoneja, jos ajatte OU:ssa tiimiä luoda, niin ehdottomasti se Ferrothorn sinne heittämään Leechseedin, Steltrockiin, Thunderwaveen, sitten tätä Powerryppyä tai Kyrovallia, jossa on taktiikkaa. Tuota noin, niin. Sieltä tulee Focus Blast ja se heitetään mulle 9%, eli ei sen toivo ole menetetty, hyvä mies. Et sä menettänyt sitä, sä saat sitä toivoa takaisin. Koska sä sanoit mulle paralyysin, niin se mahdollisesti toi 70 tappaa tän Ludicolon. Sillä ei oo mitään väliä. Mutta nyt siis mä menetän mun Ludicolon, niin mä en saa tota Rain Dancea pystyyn. Olisin mun viimeisen voimillani niin pystynyt tekemään tuon Rain Dancen. Mut kun mä olin niin typerä, ja mä en saanut sitä Rindanssia kentällä, koska mä jäin paralyysiin. Ja nyt Furfrou on niinku 3%:lla niinku elossa, kiitos kivet, se jäi hetkeksi. Not over yet, I see. No ei tietenkään, tietenkin sä sait sitä toivoa takas. You got the hope, man! You do it! Retaliate tekee tosi paljon lämää, ja Earth Power viimeistelee varmalla, ei Focus Blast tätä, vaan Earth Poweria. Leftovers, Earth Power, Focus Blast ja Hydro Pumpi löytyi siltä. Mut mikä se viimeinen isku oli? Hydro Pump, Focus Blast ja toi Earth Power, mut silt puuttu vielä yksi. Mä tiedän, että mä tankkaan ton, joten mä vissiin nyt teen ton Bellidrumin tällä Slurpuffilla. Mut toinen vaihtoehto on sitten, että mä menen tuolla Armaldolla Aqua Jetillä, koska se nyt tekee enemmän näihin kaikkiin. Ja Playraffi krittaa sen! Ei! Slurpuff! Hyvä Slurpuff. Ai. Ja kivet sisään ja minä menen Playraffilla sisään ja GG. Vissiin, joo, Playraff ja se on GG eli good game. Elikkä, thanks for the match Endes, it was very good battle. I
I liked it and I hope you I can battle you once again someday. We'll see, we'll see. Ja tota noin, niin kiitoksia kaikille katsojille. Ja tämä oli Pokemon Showdown matsi, joten muistakaa pistää likea ja kommentoikaa, jos on asiaa näistä kilpailuista tiimeistä ja tämä matsi alkaa alusta, sori. Sitten muistakaa myöskin heittää kommenttia. Roskapörsissä kiittää ja me näemme muiden läpipeluvideon parissa. Se on morjens!